Ei oikein ulkoilutus onnistu, kun kissa vetää eteenpäin ja koirakin täällä on, mutta se pyörii minun jaloissa. No nyt lähti eteenpäin, kun kotipihaan tultiin. On siinä ollut. Biisi hätääkö se tuli. Kissalla on kyllä kovat voimat. On kyllä käynytkin lenkillä. Huomaa, että toinen, tuo koira ei ole ollut kuin aitauksessa. Kyllä rupeaa kakkamerkkiä pihassa olemaan. Käyhän biisillä. Voitko kakkaa? Tämä tuli, kun kilometri käveltiin, niin johan se nyt on. Jepsukka ihmettelee. Mitä Jesse? Ks, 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 ks. Jesse! Jesse kahtoo lintusia. Ei kato hiirulaisia kahtoo, vaan ei ymmärrä hiirulaisista mitään. Lintusia vaan. Toisille tuli pitiä vai mikä tätä tuli? Kyllä se siitä. No tulehan Jessi, lähetänkö sisälle? Syömme.